officers caught on tape punching a woman during a suspect in the face, now facing charges thanks to the release of video evidence, which is just recently. Vajakulta, älä huoli, en oo joutunut vaikeuksiin poliisinkaan. Motherfuckas, rakas poliisi on joutunut vaikeuksiin munkaan. Jään kersastasti lain suojasta paitsi. En saanut vallin grillin tiskin alt muskaa, kun te poistitte ne kaikki. Tyyli on hyvin pitkälti se, että mä teen just niinkö mä taon. Se menee niin, että älä tee niinkö mä teen, vaan tee niinkö mä sanon. Vai miten pitäis tulkita, heilutaanko valkoista pyhettä? Ammattilaiset pyyhkii pöydät vuosittain 400 syytettä. Kaikki on oikein hyvin, kunhan vältetään esitutkinta. Käsittääkseni laki on just niin kieroutunut kuin sen lukija. Voi kärähtää vapaasti vaikka vitun kolakilosta, kun on ammattietu nimeltään. Ei oo tapahtunut rikos, ei oo tapan tuomita, jos kyseessä on hengen heimo kuin paita ja perse. Virkarikos, pakko, keinorekisteri ei oo, ettekä pysty mut sellaista aherrella. Edes vaikka poliisilla on lupa valehdella. Poliisi on meen kolkuttaa, ne etsii muuta marihuonaa, mut tappakaa. Ei löydy monta grammaakaan. Me alkaa tehdä lähtöä, kun ei löytynytkään kätköä. Grammaakaan. Oikeus on nopea, lähimmäisen rakkaus sokea. Kenet soitat hätiin, jos hätäkeskus riehuu ovella. Ei niitä majoja oo kovin mukava karttaa, mut se on pakko, kun sen kuskin luulee saavansa urakka palkkaa. Ja sekö ei oo paha, että eräät saa siitä rahaa, että elämäntapa syynäjät syynää elämäntapaa. Toimintaa ei tarvi salaa, sä meet jäähylle yön yli aamulla, esimies syöttää etsintäluvat lapaa. Mun palkas täytetään, anteeks kenen tarve, ootteks te täällä meitä? Vai ollaanko me täällä teitä varten? Kerro syy, kun tuut taskuille tai ees valkoinen valhe. Ja mulla on asenne ongelma. Kue laskea alle, tää jo populismi, mä oon suojeltu ja palveltu jo pienest. On meinaa hyvin kirkkaana mielest, teräs kärki suu pieles. Eli kun mielestä osun sun tieles, pidäpä mieles. Mua on potkinut kaks vanhempaa jätkää, kun kytä katto vierest. Poliisi on meen kolkuttaa, ne etsii muuta marihuonaa, mutta ei löydy muuta grammaakaan. Me alkaa tehdä lähtöä, kun ei löytynytkään kätköä grammaakaan. Teidän maillaan, otetaan maijaa asemalle, ei paiskaa. Väärässä paikassa väärään aikaan pääse tietokantaa. Sainaa sormenjäljet ja myös teille tiedot, kaveripiiri ja iltojen riennot. Jos ei jotain oo sulta vielä viety, niin ne vie sen kyllä koht. Laitetaan seurantapanta nilkkaan ja ennen kuin päivä kääntyy iltaa, päättävät elimet käy sitä kilpaa, pannaanko siru vielä samaa hintaa. Joka tapauksessa investoidaan suureen ulkomaiseen firmaan. Timo säksyy aiheesta, hiljaa. Korkea lentosta lisko paskaa ja liskota varjeille lastaa. Keinot on pyhä, kunhan saadaan nalkki ja astu paskaa. Päädyt maksaa. Riittää kun kävele kalulla vastaan ja vaikkei ne sua tuntenut. Tuli teille kuuntelu, huutelu esiin ja tutkita pöytäkirjojen muuntelu. Virkarikkeet ovat pieni raapas pinnas. Tumari dekkari vallasta vimmas. Kakuta lennuksella sisännöstä hinnasta. Kuin moni eksikyttä istuu linnas. Ei kyyneltä. Anteeksi ei pyydetä. Syyttäjä ei tutkita ja tutkijoita ei syytetä. Poliisi on meen kolkuttaa.